Morjesta. Tänään ruvetaan sitä hommea kertymistä noihin patjoihin vähentää. Siis eihän ne patjat mulla täällä oo, mutta minä ajattelin kokeilla semmoista systeemiä. Minä kävin Ikeasta ostamassa sängyn laveri, eli niitä sälepohjan tai pohjia. Ja mä noista nyt sitten rakennan tuonne näihin levyihin kiinni sälepohjan, sillä että siinä on, nuo levyt ei ole kiinni patjassa, vaan patja on nyt sälepohjien päällä. Ja lisäksi mä teen tonne sängyn alle tuuletuksen. Ihan niin kuin sähköllä toimivan tuuletuksen. Eli näitä mä ajattelin värkätä tänne näin. Ja ei me leikatakaan, kun me poltetaan nämä poikki näin. Mittahan tässä ei tarvi ehkä käyttää. Suurin piirtein. Ei ihan seinään kiinni, ettei natise. Tuo poikki tosta noin. Ja sitten joo, kyllä tämä tässä etenee. Täällä on nyt runkopuut laitettu tänne näin. Nyt mä sitten ajattelin, että mä laitan nyt ensin nämä näin. Niin sitten kun sieltä jää hukkapalo, niin mä sitten teen tämän hukkapalosta tämän sitten reuna. Niin kuin niin sanotun rungo. Niin ei menisi kato niin paljon tätä puuta hukkaan, kun tämä puukin. Tää ei ole liikaa mulla. Mä huomasin, että mulla ei ole liikaa. Näin kaarevia, niin nyt sitten kun se ruuvataan kiinni, niin käykö siinä sillä, että se irtoaa se ruuvi, tai nitiseekö se, tai mitä siinä tapahtuu, kun tämä painuu alaspäin. En tiedä. Ja jos se on ongelma, niin tulee ongelmaksi, niin mä sitten pakotan tämän sängyn väkisin olemaan. Tai tuon laveri sitten vähän niin kuin ylempänä. Hirveän hankalasti selitin ton asian. Mutta tosta jos katsotaan, niin sinne jää semmonen, näkyykö semmonen 4 sentin rako. Eli patja on noin 4 senttiä irti. Silloin kun siinä ei ole painoa. Totta kai sitten kun siihen mennään nukkumaan, niin se vähän niin kuin painuu. Näillä saksilla on leikannut tota kumia. Niin ei mennä enää tämä kohta, millä on kumia leikattu, niin on mennyt vähän niin kuin tylsäksi. Me ei uskottu silloin nuorena poikasena, kun niin oltiin yhden semmoisen peltisepän kanssa juttu sillä. Ja sitten joskus lainattiin siltä yhtä semmoista työkalua, semmoista pellileikkauskonetta, semmoista kiljotiinia. Niin ei uskottu sitä, kun se sanoo, että hän ei oikein mielellään lainaisi sitä, että kun se tylsyy. Laite. Niin sakset ainakin tylsyy. Alkuperäisessä ritilässä luvata, että vaahtomuovipatjallekin kävisi tommonen, on varmaan joku 8 senttiä, noin pitkä väli. Jos mä tekisin vähän paremmin ja panisin vaikka 5 sentin välein, niin tuntuuko se selä alla? Joo. Se katsot tällainen, minä teen tämän tätä myös aukiaa. Niin ei sillä, että ei pystyisi pilssiin mennä. Täällä on kato ritilä kiinni ja tähän sitten kun pannaan paattia ja laitetaan nukkumaan, niin home ei elä tuolla kuule patjan välissä. No, saa nähdä elääkö se siellä. Oma homma tämäkin. Mä ajattelin, että tämä on vaan semmonen, että käyt vähän ruuvailemassa. Kauhia nikkarointia. Mä teen tän saman kaikki noihin huoneeseen sitten. Eli mä oon ostanut tarvikkeet jo, mutta saa nähdä milloin mä sitten selviä laittaa noihin toisiin huoneisiin. Sehän muutamalla videolla on nyt taas tullut, kun näitä remonttivideoita tehnyt, niin kyselyä vaikka, että mitä aineita ja tämmöisiä on käyttänyt. Niin se tahtoo olla vähän ongelma siinä, että kun näistä mun videoista tulee aivan hirveän pitkiä
ja ne klipitkin pahimmillaan on joskus tunnin mittaisia. Niin ei sillä ole hirveän taitava kato tekemään näitä videoita sillain, että osaisi keskittyä vaikka yhteen juttuun, vaikka seinä maalattaisi. Tai itsestä tuntuu sillä, että jos mä maalaisin pelkän seinän ja sitten kertoisin, että siinä mitä ainetta mä käytän ja perehtyisin siihen, niin ne on jotenkin aivan hirveän haastavia sellaiset videot tehdä niin omasta mielestä. Näin. Siinä on nyt lauta, missä on rako täällä. Ja nyt se ilma pääsee kiertämään patjan, että patja ei nojaa tätä seinää, mikä viilenee. Niin sen ei pitäisi silloin niin helposti tietenkään se kosteudenkaan siihen tarttua. Vielä toiselle puolelle, niin sitten kuulkaa päästään testaamaan, että miltä tuntuu kuule maata uusilla patjoilla tässä. Nämäkin on tämmöiset, kun nämäkin on pikkusen joustavat, niin mä en tiedä, niin paraneeko se nukkuminenkin täällä. Muutan tänne kuule. Oli kuule mukava kahvihetki äsken, täytyy sanoa, niin täällä tämä työmaan lomassa, kun tässä remonttia tehdään, niin kattokaa mikä tuohon kuule ilmestyi. Pöytälevy, aivan iteestä. Kun minä kato puhua, että minä käyn hakkeen tuon pöytälevyn, niin se pöytälevyn kunnostaja oli videolla kahtonut, että nyt sitä vissiin kaivataan sitä pöytälevyä. Ja se oli semmonen se oli semmonen piilo anteeksi pyyntö, kun minä niin pitkään venytin tuota pöytälevyä hakemista. Mutta nyt on semmonen levy tuossa, että se pitäisi kestää nyt niin vähän enempi kuin mitä se aikaisempi oli. Niin, oliko se litratolokulla niin öljyä uitettu tuo. Mutta kiitoksia vaan aivan älyttömästi ihan oikeasti vielä. Niin että minä sain pöytälevy tänne toimitettuna ja kunnostettuna ja kyllästettynä ja mitä kaikkia tälle on tehtykään. Mutta mä sitä nyt en asenna tuohon varmaankaan tänään, kun mä teen ton sängyn loppuun. Ja no ei sitä tiedä sitä innostus, kun tuossa kahvit keitin vielä itselle sitten toisen kupin. Niin. No niin, päivä on taas vaihtunut. Uutta intua taas hirviänä. Tuo ilmastoinnin suhteen. Niin. Eilen tää rupesi jo tuntua, että jaksaakohan sitä ilmastointia ruveta tekemään. Oikeastaan sain vähän motivaatiota vielä lisää, kun mulla kävi tosiaan tuo pöytälevyn tuoja, niin se antoi vinkkejä, että nuo kaapitkin kannattaa ilmastoida. Niin minä ilmastuin ne kaapitkin. Mutta niitähän pystyy tekemään vaikka keskellä mertakin sitten aina. Kai ehkä. Mutta yksi tässä on semmoinen muttatekijä, joka voi vaikeuttaa monia asioita nyt tästä eteenpäin. Niin mä töissä loukkasin käden, keskisorme. Melkein lähti irti, niin en ole tietenkään sitten lääkärissä käynyt, koska sitä on semmoinen, että sitä ei lääkäri mene. Niin se sitten muutaman päivän kun se tuntui, että se toimii ihan hyvin, niin nyt se sitten on jäykistynyt aivan melkein pökkyläksi tuo sormi. Onneksi ei ole kumminkaan silloin, kun se on keskisormi, että se ei ole tällainen pystyyn jäykistynyt. Kumminkin pysyy tässä muiden sormien mukana. Niin käsikirurgilla pitää lähteä käymään. Mä kävin jo aamulla lääkärissä ja se sitten vielä passitti minut käsikirurgille. Niin, jos siellä on joku jänne mennyt poikki tai joku tämmönen koukista, kun se jäykistynyt tuo. Ja se ei kuulemma ihan normaali, että jos se myöhemmin niin jäykistyy, kun se on kumminkin toimi 3-4 päivää toimi kumminkin. Niin semmonen miinustekijä tässä nyt voi olla, että jos tämä pitää mulla leikata, niin en tiedä, että leikkaako sitä vai leikkaanko itse. Yleensähän mä oon pyrkinyt kaikki tekemään itse nämä hommat. Niin. No, sehän olisi tietenkin, jos tekisi itse tuonkin. Niin. No, ei saa leikkiä, tai ei saa puhua tommosia terveyden kustannuksilla, mutta kun sitä on vähän semmonen, niin sille ei niin maha omalle luonteelle mitään. Että no, joskus on sormi murtunut ja
sekin oli sillä, että sitä ei mennyt lääkäriin, niin se oli myöhäistä sitten mennä ennen. Oli jo vähän niin kuin, se oli tosiaan myöhäistä mennä sitten, kun menin sinne lääkäriin. Mutta laveri on tosiaan valmis ja nyt on sitten jo purkanut pois täältä tätä laveria. 3 lautaa joutuu ottaan irti, että saa tämän, missä tämä vesisäiliö on, niin tämän lauan saa pois. Niin mulla nyt on tarkoitus laittaa tuonne, tästä tehdä ilmastointi. Tästä näin, eli tuonne reikää. Tänne jonnekin, tähän tulee se patja, niin mun pitää miettiä, että teinkö mä sen tonne pilssiin. Niin tuulettimen. Mä laitan ihan noita tietokonetuulettimia tänne. Ja imeemään. Eli se imee tuolta, sitten tuo niin täältä pilssistä se imee ja tuo tänne päin sitten sen. Sinne vaan reikä. Ai. On paha silloin, kun se menee läpi aina tuosta. Tämmösen tuulettimen laiton. Tää on joku 80 millinen. Jos ei riitä teho, niin sitten mä hommaan sinne semmoisen tuulettimen ja puhaltimen, että riittää teho. Mutta tämä niin idea olisi siinä, että tämän pystyisi kytkeä automaattisesti aina päälle. Että se, ja kun nämä vie vähän virtaa, nämä periaatteessa voi olla vaikka yötä päivää, kun ilmeisesti nämä on aika hiljaisia. Niin, ja jos se häiritsee sitten tuossa tyynyn alla, niin sen voi yöksi aina sammuttaa. Kuunnelkaa, kun pöly lentää sitä. Ilma kiertää. Ei se tuon kummempi varmaan sen puhaltimen tarvi olla. Se on niinku tuosa. Ja nyt mä vaan sitten, tää on vaan nyt väliaikainen johto, että mä saan aina kierrettyä oikeaan se suuntaan, niin tupakistyttymästä vaan suoraan annan virtaa sille nyt. Mutta mulla on täällä näin on sähkö. Niin mä pystyn tähän sitten tekemään semmosen kytkimen tolle puhaltimeen. Sitten mä mietin, että teinkö mä tämänkin nyt omalla puhaltimella, vai riittääkö tuon teho vettää tuolta asti sitä ilmaa. Joka tapauksessa tänne pitää tehdä reikä. Ja täällä on sitten taas enempi törkyä eessä. Sitten mulla on semmosia vähän erityyppisiä noita puhaltimia, mitkä saa suoraan tommoseen, tai melkein suoraan tommoseen 3/2 viemäriputken. Tää katsoo, että kytkenkö mä niitä tuohon sammaan. Tää katsoa. Tää on ihan niinku semmoista pellepelotohommaa siinä mielessä, että mä sitä mukaan keksin tätä ja teenkö ja suunnittelen kun teen, vai miten se. Ei ole minkäänlaista suunnitelmaa muuta kuin sitä mukaan, kun miten tuntuu, että no tosta se olisi hyvä, niin sillain teen. Onhan se semmoista tavarasiirtelyä tällä kun ahtaasti tekee. Johonkin haluat päästä, niin jos nyt mä haluan päästä tänne, niin mä nyt sitten kohta varmaan siirrän näitä tavaroita taas toiselle puolelle. On se hyvä, kun on tämmöiset avattavat luukut. Joo, tuolla on aika paljon sähköjohtoja, että mihin siellä uskaltaa ruveta porraa reikiä. Tuolle puolelle se voi olla, että onpa hankala. Ei riitä voimat. Siellä on seuraavaan lokeroon on jonkunlainen kulku. Ja nämähän nyt ei ole mitään semmoisia, että nämä olisi muutenkaan tiivitä ollut mikään täällä, niin nämä ei niinkö ole mitään laipiota, että näillä estettäisiin jotakin veen kulkemista. Tällä ei niinkö, tätä ei pelasteta. Ei pelasteta sillä. Sitten vähän sähkökytkentöjä. Tuosta otetaan ensinnäkin pois tuo. Tule pois sieltä. Vanha liiti ja mulla on tämmösiä
kutisesukkia, missä on tina. Mä vaan sitten poltan, mutta näitä on semmonen huono puoli, minkä on huomannut tässä matkan varrella, että tahtoo palla helposti puhki. Ei saa niin pientä liekkiä tuohon tremeiliin. Katsotaan, että saanko tää johtava. Onko liian ahas? Pitikö ottaa vielä pois tuolta tuo? Pitikö ottaa vielä pois? Sulaa nyt. Sitten kun mä menen liian innossaan tuon liian lähelle, niin se sullaa sillä, että se sulaa nyt. Pallaa puhki. Näin. Nyt siinä on johtua niin paljon, että saa vietyä vaikka naapurivenneistä otettua sähkön. Jos omasta loppuu kesken, niin otetaan naapurilta sitten. Siitä vesiputken vierestä. Kytkime. Kyllä kai se tuohon, kun ei vihtisi mikään lampunkaan taakse sitä laittaa, niin onko se tuohon vaan. Sehän kato ei näy paljon mistään, niin jos mä tuohon laitan kytkin. Keskellä on siinä. Ei aivan saa suoraan parattua. Ei saa suoraan parattua, ei. Ja. Reikähän siihen tuli. Aika kivuttakin. Kyllä niin aina joskus reijätkin onnistuu. Toivottavasti se on nyt oikean kokoon, että se ei holahan läpi tuosta. Tänne joutuu vaan tänne kaappiin tekemään liitokset. On aina vähän hankalampia. No niin, nyt siellä on kauhia johtohässäkkä. No se kun joutuu ottaan yhdestä johosta kahteen, niin se on aina vähän semmonen. Onko hieno sulakkeen jalka? Kyllä mä sulakkeen silti ajattelin, että mä laitan siihen. Nyt mä sitten vaan nämä laitan tuonne sillä, että ne ei roiku ja ne pysyy siellä. Puhalin toimii. En hoksannut testata, että toimiiko tää kytki. Toimi. Pyöriköhän se nyt oikea suuntaan? Tuntuu pyörivä. Näin se tuuletuskin paranee. Niin rupeaa se tuuletus pelaa. Sitten tää penkin alle, kun nythän se puhaltaa tänne, se tuntekin tässä ihan. Sieltä tulee ilmaa. Niin mä mahan tehdä sillain, että mä porraan tänne alle sitten muutaman reijän. Ne ei edes näy mihinkään. Mutta mun pitää vähän haistella, että se voi olla, että jos sieltä tulee hajua ja se puhaltaa kauheana hajua tuolta. Ei sieltä tuu, se sovitaan niin. Sitten näihin kaappeihin myös pitää saada semmonen reijitys, että se näissä kaapeissa kulkee myös ilma. Eli tuonne ylös korvausilma, tuonne nui korvausilma ja sitten tänne oma puhalli. Mulla on noita puhaltimia Niitä on. Ja omasta mielestä tämä on nyt niin pitkällä mallilla. Tämä, että minä uskallan tuoda nuo uudet patjat jo tänne sitten. Tätä on niin pitkällä mallilla mulla, että mä uskallan tuoda tänne jo tuohon yhteen huoneeseen keulapiikkiin. Niin uskallan tuoda patjat. Niin se on, kyllä se on pakko uskaltaa jossakin vaiheessa tuoda, että ne ei. No niin, nyt on totuuden hetki, että passaako nämä patjat edes tänne? Tänäisinkö mä teitä vahingossa? Oho. Vähän jää tiukaksi tuo. Joutuuko näitä, kato vielä nämä patjat tekemään uusiksi? Onko mä tehnyt liian isot näistä patjoista? Äkkiseltä näyttää, että aika tiukasti menee. Katsotaanpa tuo toinen patja vielä sitten. Joo. Pikkusen tuo nokka tulee tuolta päästä. Tuolta vähän tulee olemaan ahas.
Katsotaanpa pysyttekö te siinä, kun mä en ollut ensi alkuun suunnitellut tätä sillain, että tähän tulisi tämä lauta. Aika hyvä. Kyllä tää aika hyvä on. Nyt kun katsoo tonne, niin täällä ei koske patja. Täällä ei koske patja. Seinää se estyy tuosta. Tuossa kato näkyykin tuo puu. Ei tämä paha oo kyllä. Katsokaa kun kiiltelee ihan tää seinä, kun se on maalattu. Joo. Nyt siinä on patjat. Tää on aina 2 tässä. Sitten mua kiinnostaa täällä. Ja täällä on rako. Nyt kun siinä ei kukaan oo, niin siellä on rako. Eli se kaiken mukaan niin nyt tämän pitäisi tuulettua. Mutta tällä äkkiseltä niinkö yleisilmeeltään, niin tämä on ihan ok. Hyvä. Ja nyt otetaan täältä kaikki ylimääräiset poissa ja annetaan tämä huone sitten olla. Tuo yksi huone valaamis sillä, että siellä on tuuletus, ihan sähköinen tuuletus tietokonepuhaltimella. Napista saa pois. Ja ilmankierto on parannettu patjojen alla. Siellä on ihan puuritiilä. Ei ole mikään kangasverkko vai mitä niitä on. Meilläkin tässä veneessä oli 2 semmoista harsoverkkoa, niin ne haisi pahimmalle tässä veneessä. Niin ne on nyt jätetty semmoset pois. Täällä on nyt puu. Tänne reunoillekin on laitettu ilmakierto, että patjat ei koske tonne reunaan. Mikä on varmaan se kaikista pahin paikka. Niin on tässä nyt ainakin yritetty parantaa ilmankiertoa. Mutta vielä tuo yksi kaappi. Siihen mä porraan muutaman reijä. Ja sitten tämä rupeaa olemaan minun mielestä tämä huone aika lailla valmis. Tämmöisen samanlaisen remontin mä teen noihin kaikkiin 2 huoneeseen. Ja tätä olohuonekeittiötä, kodinhoitohuonetta, niin sille en nyt tee vielä mitään. Katsotaan sitten vähän myöhemmin syksyllä, että kerkeänkö sitten tehdä. Mulla on nyt muutama päivä, mulla on 3 päivää aikaa tehdä nuo 2 huonetta tuolla. Niin, mutta ne ei ole niin työläitä, siellä ei ole 1 levy vaan mikä pitää ottaa pois ja sitten liimata se kangas tonne niihin seinille, laittaa eristeä kangas. Niin se ei pitäisi mennä niin kauan. Jos me kerättäisiin käydä purjehtimassa sitten. Projekti minun mielestä tuli niinkö valmiiksi niiltä osin, että me voidaan tämä video päättää tähän ja minä kiitän ja kuittaan kaikkia niitä, jotka tänne asti taas jakso tämän videon kahtua. Nähdäänpä seuraavalla videolla.